puukengät on maailmaa hirveän. Niiltä kukaan ei saisi noilla kävellä. Eli siis ne pitäisi oikeasti hävittää maapallolta. Ensinnäkin se näyttää tyhmältä, ne on vaaralliset. Mutta ensin pitää käydä missä? Oletko ollut se kahvi kuitenkin ensimmäistä? Kyllä me otetaan nyt kahvi tähän väliin ja sitten siirrytään vasta pihaan. Miltä se Tepi tuntui päästä taas räikkähommiin? Tämä on ihan mukavaa vaihtelua. Taas kävi perinteinen. Mikä se Tepi on? Unohdettiin vetoakselit laittaa tonne hollilleen, kun nostettiin tuon perää tonne paikalle. No niin, siinä on pesulle menossa osia. Tosiaan ruvettiin näin sunnuntaille. Tultiin tekemään vähän muutakin kuin kärryä välissä. Käytiin ensin vähän kärryäkin tekemään. Me käytiin jo tutustumassa siihenkin rajaan. Joo. Mukava välillä tehdään vähän jotakin muutakin. Näin se on. Purettiin täältä pois, kaikki saa ruveta peseen. Aika paskanenhan se on joka paikasta. Otetaan se tuonne pihalle ja pannaan pukkien nokkaan ja renkaat pois ja painepesuri päällä. Pesuaineet No tuolla on pesuaineita jo. Mutta ensin pitää käydä missä? Oletko ollut se kahvi kuitenkin ensimmäistä? Kyllä me otetaan nyt kahvi tähän väliin ja sitten siirrytään vasta pihaan. Mennään tuonne. No niin, se olisi pesty. Jääkö vähän sinne kelaa se? Kastuikko edes? Ei tää mikään mukavin keli ole pesuhommille, mutta on se silti parempi mitä 30 pakkasella tehdä tuota. Niin, se on väistämätöntä, että saadaan aloitettua uudelleen rakentaminen. Joo, tosiaan kun kaikki polttoainetankit pitää kattua ja puhistaa ja filtterit putsata sun muut, niin nyt tuonne vihtii ryömiäkkikö. Se on vähän puhtaampi siltä. Ja sitten tulee. Joo, pannaan renkaat paikalle ja lähdetään kahville ja annetaan valua vähän aikaa. Otetaan sitten sisällä. Niin me tehdään. Siinäpä se olisi sisällä kuivumassa. On se ihan vielä oikeastikin pysynyt hyvänä tää kori, niinkö? No, jätetäänpä siihen se. Nyt ei mene kahville. Nyt ei mennä kahville. Nyt lähdetäänkö me kärrytään? Mä katsotaan mitä siinä on tapahtunut. Mennään sinne. Me ollaan Aurinkotien autotallissa. Perttuli ei ole täällä vielä liian paljon ainakaan ollut. Se on joutunut, se on nyt ollut niin tuolla motorhome-puolen rakennuksessa, mutta onhan ne käynyt poikien kanssa täällä vähän värkkää. Eli meidän Suomi-auto on pesty ja nyt meillä on melko lailla niin joulu. Meillä tulee näitä jouluja nyt, kato kun kausi alkaa, niin näitä tulee vähän väliin. Mutta tässä on meillä, eli ensi vuoden vaatteet. Eli semmoinen, mikä me ollaan alusta asti ollaan haluttu, niin se, että me näytetään. Siinä näkyy kotleettinen vartalo. Ne on tällä hetkellä vähän likaiset nuo kamppeet, nuo puukengät on maailmaa hirveän. Niiltä kukaan ei saisi noilla kävellä. Eli siis ne pitäisi oikeasti hävittää maapallolta. Ensinnäkin se näyttää tyhmältä, ne on vaaralliset. Ja niin se ei ole mitään järkiä. Sitten ne valittaa sitten, kun sukat on märkänä. Mutta joo, Helly Hansen. Eli mehän ollaan aloitettu jo 4 vuotta aika lailla. Että otetaan kaikki Helly Hansenia ja ollaan saatu Helly Hansenin kanssa tehdä vielä yhteistyötäkin, on erittäin hyvä, koska saadaan parasta työvaatetta, mitä markkinoilla on saatavilla. Ja meillähän on tiimipaidat esimerkiksi, no tuossa näkyy, mutta se on vähän, siinä on pakkelia, massaa, kaikkia muuta, niin se on vähän mennyt, mutta siinä näkyy, että tää käyttöön on ne kamppeet tehty, joten jatketaan sillä, että meillä on taas on sitten niin, tulee uudet tiimipaidat, niin tulee taas Helly Hansen ja sittenhän me käytetään kenkinä, meillä on ollut koko ajan taas Helly Hanseni. Näitähän on siitä hyvä, Viljamihan ei kuljekaan, se on pyhää arkia, häätä hautajaista, niin joka paikassa melkein pitää, ei vaivaa, se oli vähän vitsi.
joka paikassa on tosi hyvät kengät, niin niitä on ollut. Ja sitten totta kai kaikki muukin kamppeet. Ja sitten mikä on hienointa, tästä mä oon niinku kaikista tyytyväisin. Missä se on? Täällä. Katoppako. Tää on semmonen niinkö, tää on matkustajan niinkö paras kaveri. Elikkä, no tää on näköjään, mä halusin kokeilla, niin tänne on laitettu tällainen vähän näytellä romua, mutta meillä niin kato, kun reissataan, niin saa kassin, jonka saa laitettua tästä kiinni, voi kantaa nyt, mutta myös mahdollisuus laittaa selkään. Elikkä tää on tämmönen ja näihin tulee meillä omat logot. Nää olisi semmosia, että näitä pitäisi melkein olla meidän omalla logolla painattaa, niin vois sitten myyä näitä eteenpäin. Mutta ei mitään, nää on tosiaan niin tämmösiä tulee meille ensi kaudelle ja tämmöisiä me kuljetaan sitten. Mutta me jää näitä nyt hiposteleen tänne. Kelien liukas ja siinähän on isot mahdollisuudet ajaa autolla metikköön, ojaan tai johonkin muuhalle. Mutta nyt ei ole kyse siitä, vaan nyt on kyse Car Vertical raportista. Ja Car Verticalistahan löytyy auton historiatiedot. Eli nyt esimerkiksi mulla on tämmöinen yksi ajoneuvo, joka on ollut varastettuna. Löytyy tästä raportista. Myöskin, että sillä on kolarihistoriaa. Kyseessä ei ole mikään iso kolari, koska summat on noin pieniä. Mutta se, mikä on hieno juttu, niin täällä näkyy auton myyntihinta tai se, millä se on ollut myynnissä aikaisemmin. Eli jos te olette nyt ostamassa autoa ja teitä kiinnostaa, että jos se on ollut aikaisemmin myynnissä, niin te saatatte löytää jopa se auton historiasta sen, että millä se on ollut ennen myynnissä ja millä se aikaisemmin omistaja on se sitten ostanut. Mutta muistakaa käyttää meidän koodia KKM, niin saatte 20% alennusta tai sitten meidän videon lisätiedossa olevaa linkkiä. Miltä se Tepi tuntui päästä taas räikkähommiin? Onhan tämä ihan mukavaa vaihtelua jo päästä kilipureitakin tekemään. Mitä me ollaan tänään tehty? Me pestiin tuo meidän NS Eurooppa-auto ja nyt ruvettiin kasailemaan tätä Suomi-autoa. Siinä on pesun jälkeen märkänä tämä auto. Aika hyvin näköjään pitää tuolla vettä tuolla kun tää takatilalle tuli pesto. Tämähän on vähän haastava sitten tää takatila, että eihän se paskavesi sieltä mihinkään lähde, että se joudutaan vielä imuroihteen sitten. Täällä on vähän sisälle lentänyt vettä ja on vähän kaikenlaista, mutta se on nyt kuitenkin pesastu joka puolelta, että nyt on kiva ruveta sitten laittelee sitä, että siellä on vähän näkyy, niin on vähän lämmin ollut pakosari. Taitaa olla muuten tässä autossa sama homma. Kyllähän se on. Hienot siitä nämä autot, kun ne on niinku samanlaisia oikeastaan joka puolelta, niin mukava kun näitä pesee ja näitä värkkää, niin ne on oikeasti just samanlaisia. Kaikki jutut, letkut, systeemit menee just samalla lailla, niin on kyllä kiva. Siinä on perämurikka Nuutinen Winger Motorsilta, niin kävi sen läpi, mittasi, että sillä on kaikki ok. Ja tää on tosiaan meidän Eurooppa-auton perämurikka, eli tällä on 1 kausi ajettu. Ja meillä oli tämä auton perämurikassa oli käynyt sitten pieni exodus, että siellä oli ollut öljyä meillä liian vähän yhdessä vaiheessa. Me tiedetäänkin, että se on se kisa, missä sitä oli liian vähän. Me vaihdettiin tosi monta kertaa välitys ja siinä meni vähän laskut sekaisin, niin se oli mennyt sitten rikki, niin sinne joutui laittaa aika paljon uusia osia. Mutta tää on se. Ja sitten niin tämän auton vetoakseleilla on ajettu 2 kautta, niin nyt tehtiin sillä lailla, että ihan vaan niin varotoimenpiteenä, niin ne otettiin tuosta Suomi-autosta vetoakseli pois ja laitettiin siihen Eurooppa-auton vetoakselit, millä on ajettu 1 kausi. Eli ajateltiin näin, että jos vetoakseleilla näin, että jos niiden eli-ikä olisi vaikka 2 kautta, niin laitetaan 2 vuoden välein aina vaihdetaan sitten. Että nyt Eurooppa-autoon tulee täysin uudet akselit, eli Eurooppa-autossa vaihdetaan joka vuodelle uudet akselit ja sitten tuossa voidaan ajaa sitten aina niitä vanhoja akseleita pois. No, vanha. Mä tiedän, monet ajaa vaikka 6-7 vuotta niillä vetareilla, niin me käytetään 2 vuotta ja sitten vaihdetaan pois. Se on kuitenkin mukavampi, että kisa ei jää kesken sitten niistä sen takia. Ja nyt laitetaan tosiaan tuonne perämurikka paikalle. Laitettiin öljyt jo sinne. Mukavampi oli pöydällä laittaa öljyt sinne ja katsotaan lukkoliimalla kaikki tuonne, mutta taas kävi perinteinen. Mikä se Tepi on? Unohdettiin vetoakselit laittaa tonne hollilleen, kun nostettiin tuon perää tonne paikalle. Vetoakselit kyllä lyötiin napoihin kiinni, että vielä siinä muistisää, että ne pitää laittaa tuossa kohtaa. Niin ne vaan unohtui. Saatiin perää tonne Mikan kanssa härryttyä paikalleen, niin sitten huomattiin, että vetoakselit on vielä tuossa irralla. Kyllä, eli näin se on sillä, että nämä pitää tökätä tänne, että ne ei muuten tulee tuolta, että perämurikkaa pitää laskea alas tai toinen vaihtoehto on ottaa iskareita
iskarit irti ja tipauttaa siitä, mutta ei oltu onneksi kirrattu vielä, niin ei käynyt kuinkaan, pikkusen työtä lisää, mutta nyt tosiaan värkkäillään tätä ja laitetaan perämurikka paikalle ja koitetaan saada hommia eteenpäin sillä lailla, että tämä on jossain vaiheessa jopa valmis ja päästään penkittämään. Ja itse asiassa se pitäisi tulla nopeampaa kuin uskottekaan. Paljonko laitat? Vähän justiin tässä arvot, olisiko jopa joku 100 newtonia. 100 newtonia. Käypä kahtoo. Mä oon kuule tulostanut kauan sitten tänne taululle tämmösen Mä luulen, että se ei näytä melkein jotakin 80. M12 12.9 on 112 newtonia. Kyllä. 10 ei oisko 93. Mutta mustalle kovalle 12 on 112. Tuo on itse asiassa joku tuumanen ja se on tuumanen nousukin, niin se on vähän. Mutta se on se tihiämpi tuumanen, kun niitä on UNC ja UNF. Tässä näkyy, niin on vähän saanut hittiä etuvanne meille. Että Viisusi Nordwheelsit on vähän saanut selkää. No, tämä ovikin kyllä saanut. Mutta hetkonenkin tihiempi vielä tiukempaa. Menne. Saako se vetää sitä aikaa? Kyllä, totta kai. Eikö niin, oota, sä viet nyt niitä. Niin, näin. Mä ajattelin, että noita toisia pultteja, nehän on semmoset niin, Nämä nehän on harvat. Nämä on arvo. Mutta se kesti se. Kesti se. Uskalletaanko me vetää se? Se on M10. Uskalletaan. Hyviä toki. Kato, saako napsahtaa näin. Elikkä ne on nyt ainakin kiinni Ne on sitten. kiinni. Nämä on vettä aika monet. Nämä on semmoset ollut meillä, jotka on löystynyt, mutta mä luulen, että nyt ne lakkaa löystymästä. Joo. Tässä oli tämmönen perinteinen kommunikaatio-erhe, eli mä olin kiristämässä Vetarin pultteja, uusia pultteja ja Tepi kiristänyt noita toisia. Nyt se kiristää niin monetta kertaa, että nyt jännittää. Ei, hyvin kalahti. Niin kävi tämmönen pieni kommunikaatio-erhe, mutta pultti näytti kestävän, niin meillä on kaikki silloin ok. Että se voi olla vähän pitempi se pultti nyt, mutta ei anneta sen häiritä. Aloitetaan kilpa-autohuolto siltä, että tuosta iso suodatin pois. Saiko Tepi auki se? En vielä. Sitten otetaan täältä tämä. Kato Tepi, ei ollut täynnä. Ei ollut aivan piripintaan vielä. Miten se yleensä on? Se yleensähän se on löyty piripintaan täytettynä tuossa takatilassa ne etanoli. Tällä kertaa joku oli vähän ollut viksumpi. Mitä täällä meillä näkyy? Etanoliahan täällä näyttäisi olevan. Älä johot kiinni vai? No. Ja nyt semmonen mitä tähän tehdään, niin on niinkin yksinkertainen, että vaihdetaan tämä suodatin mikä tässä on ja sitten vaihdetaan myös täällä noita meidän korkeapainepumppuja tai ei korkeapainepumppuja, mutta tässä tilanteessa noiden pääpumppuja, niin niiden suodattimet, nuo imusihtit. Katsotaanpa miltä ne näyttää, kun otetaan tästä. Vähän on kelleritävät, mutta eihän ne ole vielä. Vähän ne on kellertävät, mutta aivan. Tosi vähän on niinkö. On, eihän se niinkö roskaa oikein nimeksikään. Oikein nimeksikkä. Eli nyt tosiaan vaihdetaan niin tämä suodatin ja nämä suodattimet ja ei oo kyllä oikeastaan paljon ollenkaan. Että Saako tuolla vai? tuolla on ihan vähän näkyy tuommoista paskaa mitä on tullut, mutta laitetaan uudet sinne. Eli siinä meillä olisi vanhat suodattimet. Tässä nyt oli vähän kertynyt jo tuommoista paskaa, mutta pannaan Finjektorilta uusi suodatin ja Finjektorilta uudet tämmöiset T-pussit kans tänne, niin kelepaa sitten taas kauan mennä. Tämä on nättiä huoltua. Samalla tarkistelin kaikki lemmarit, että on kiinni ja johot tarkistelin ja liittimet tarkistelin, niin näyttelemään kaikki ok, joten kasaan päin. Uudet T-pussit paikallaan ja ne kannattaa kahtua sitten näitä pumppuja pyörittää sillä, että ne pysyy mahdollisimman suorassa tässä, mutta ne olikin laitettu jo sillä lailla, niin laitetaan ne siihen ja sitten vielä painetaan tuohon, niin ollaan ready. Ja noin. Nyt meillä on se huolto tehty, että sitten pitää suuttimet tietenkin huoltaa vielä. No niin. Noin vai. Takaosan polttoainepuoli on huollettu. Suodattimet on vaihdettu ja putsattu. Kyllä.
seuraavana saakin ottaa vielä vähän sen, kun tää kuivaa tästä, niin imurilla pikkuset enimmät täältä pois ja ruvetaan laittaa meille kuule. Vähän tästä joutuu putsaille. Tässä näkyy, me jouduttiin tähän tekemään muistaakseni jotakin modificationeita, niin täältä on vähän maali lähtenyt irti. Ei ole ollut oikein hyvä. Mutta semmoista pientä joskus tulee. Siinä voi olla vähän meillä Pohojan tekijöillä ensimmäisenä vuonna. Niin ei ole välttämättä ollut pohjamaalia niin paljon. Ei kato, siinä on aika monta kertaa polttoainetta ollut tuossa päällä, niin siitä se varmasti johtuu. Että siinä ei tarvitse isoa reikää olla tuossa maalissa, kun se tuo etanoli lähtee sinne alle menee. Putsataan kaikki nämä tätä pois ja ruvetaan laittaa syyleriä paikalle. Mutta nyt luovutetaan tältä.